Okei. Mä oon kertonut siitä, että tässä taloyhtiössä, missä mä asun, niin on tuolla saunassa ollut niitä semmosia sokeritoukkia, silverkättejä. Mutta se sanottiin, että se on hoidettu ja se on myrkytetty ja näin. Okei. Tänään, mikäs päivä meillä on? Missä me ollaan? Katsotaan hetki. 15. joulukuuta. Ja mä tulin rappuun, mikä oli pimeänä. Ja mä näin siellä rapussa sokeritoukan. Mut sillä erotuksella, että tämä kyseinen hieno yksilö oli semmonen 4 senttiä pitkä. 4-5 senttiä pitkä. Tuntosarvet sen 4 senttiä. Tai ne viikset, miten ikinä onkaan. Ja mä järkytyin ilmeisesti jonkun verran. Säikähdin. Menin lukkoon, koska mä en pystynyt nirhaamaan sitä. Mähän olisin voinut sen kengällä pistää muussiksi, mutta sen koko tosiaan herätti sen verran kunnioitusta, että jätin sen tekemättä. Mä olin tuossa kerrosten välissä sitten jonkun aikaa odottelemassa, että tai niinku käsittelemässä sitä, mitä mä olin just nähnyt. Ja mä samalla katsoin sitä koko ajan siinä. Mutta mä en tosiaankaan siis nirhannut sitä. Ja sitten mä tulin kotiin ja mä raidasin nämä ovenpielet kaikki, ettei se nyt ainakaan tänne tai niitä yksikään ei tule tänne. Niitä on täälläkin joskus ollut, niitä pienempiä, mutta ne on niinku pystytty raidaamaan pois, mutta nyt olisi tarkoitus mennä kuvaamaan tämä hirviö tuolta rappukäytävässä. Jos mä sitä enää löydän sieltä, se onkin sitten kauhea, jos ei se enää ole siinä samassa paikassa, niin sit mä en tiedä, mitä mä teen. Joo, käydään nyt katsomassa, jos me löydettäisiin se. Oi hemmette, mä en kyllä haluaisi. Onko siellä tällä hetkellä ihmisiä? Ainakin siellä on pimeätä. Mä ajattelin, ne saa sitten kyllä käsitellä sen, ettei mun tarvi. Siis se oli niin iso, mä tiedän, ettei se mitään tee, mutta siis... Siis tää niinku oli ihan oikeesti semmoista Afrikka-kokoa. Se oli seinässä. Se ei oo enää siinä. Voi helvetin 16. Siis se ei ollut enää siinä. Se ei oo enää siinä. Jeesus. Miksei se ole enää siinä? Miksei se voi olla siinä enää? Isolta. Koira siitä. Miksei se ole enää siinä? Ei? Siis voi vittu. Hei, missä se on? Se oli niinku tuolla, tuolla seinällä. Tää ei oo enää. Mä tosiaankaan haluan, että se tulee mun niskaan. Siis mä en oikein saa mennä tonne. Mä en mene tonne. Mä olisin voinut kuvata sen, kun se oli vielä tuossa seilössä. Helvetti, 16. Ja ne on kuitenkin niin nopeitakin vielä, ettei niitä niinku...
Missä se voi, voi perkele? Miksi se on enää tossa? Ja sit kun se oli vielä semmonen tumman värinen, et sitä ei nyt edes erota noista reunoista, jos se on jossain tuolla niinku. Tai mä nyt tonne meen. Täällä jossain on. En mä ainakaan kuullut, että tästä olisi ketään kävellyt. Siis mi... Pitäis mun mennä tonne alas? No siis, jos te näkisitte sen, että tietäisitte, miksi mä oon tälleen. Tuolla ei ole niinku tuolla välissäkään, niin sinne, sinne ei niinku mene, se ei mene läpi. Et se on tässä jossain, se on. Pakkohan sen tässä jossain on olla. Huhhuh. Taisi ollut kyllä hyvä tehdä live-lähetyksenä, mutta... Ui! Tossa se tulee! Tossa se on. Se on toi. Toi. Näetkö sitä sen? Helvetti. Ei se nyt näytä niin isolta, kun se oli silloin viimeksi toisin päin, niin se oli paljon pidempänä. En mä tiedä, venyttääkö mä jotenkin itseään. Vaihdan tuohon toiselle kameralle, niin katsotaan. No niin, nyt mä sain vihdoin vaihdettua tuon kameran. Mutta tota... Oi, Jesus fuck! Oh, vittu. No siellä se nyt on kuitenkin. Joten että sen, tää riitti mulle. En enempää kuin vaihe. Vittu. Siis oli niin paljon isomman näköinen kyllä tossa, että... Oi vittu. Oi vittu, oi vittu, oi vittu. Anteeksi kielenkäyttöni, mutta se tulee kiroiltua tolla tavalla, kun jostain vähän säikähtää. Huhhuhhuh. No, joo, nyt tuli sitä kontenttia sitten. Ei kai siitä sen. Täältä tähän.